tervetuloa elokuun. Mistä tunnistaa, että alkaa olla keski-ikäisiä death metalisteja? Hyvä, että piästiin Iisalamesta pois, kun piti pysähtyä pissille. Ai, near death metal. Kuopio, kutsu mua Kuopio. Joensuu, baby. Hei, Landis, pene. Niin. Me on maata, pene. Mulla on grande, pene. Se biisi on. Kyllä. Bäkkäri, bäkkäri, onko tämä joku bäkkäri? Sami on siellä. Hei vaan. Hui. Simo taiteelle. On mut ihan vitun siisti paikka. Aika ihan hyvin nuo kaks. Simo on tääkin aika kuulma, koska mutta tota sitten... Oottako te jossain bändissä? En mä tiiä, se on sen bändissä. Ulos. Täällä on tämmöstä päkkäritunnelmaa. Oletteko tässä bändissä? Illan ainut. Mikä meillä on? Keikka! Mennään hukuttamaan Sami. Mitä vittua? Ei tästä ollut puhetta. Portit auki, saatana! Minä tulen nyt! Kiitos!